Joo, Bamlanssissa on vaan semmoinen, niin kuin, että tavallaan siinä ei kyllä sovi sit kyseenalaistaa ollenkaan sitä, että mennäänkö sisään. Että jos sillä menee sisään, niin silloin mennään ja ryhmä tulee perässä. Et, koska muuten mä oon vaan niin dead weight. Niin jo, niin jo. Se vaatii omistautumista. Se on vähän niin kuin menisi parisuhteeseen. Sä joko oot Ines tai et. Joo, se on sitten, kunnes kuolema teidät erottaa tyylinen juttu sen Bamlanssin kanssa. Aika lailla, juu. Hyvin tarkalleen. Kyllä vain, kyllä vain. Joo, eipä siinä mitään. Niin, mitään puuttuu sitten 1500 näitä joulueventtipisteitä. Ja... Ai, teillä on vielä se eventti kesken. Joo. Joo. Mä oon grindannut sen jo, mutta tässä vaan auttelen muita. Mulla on vielä joku vähän alle 3 tonnia vajaa. Mä ajattelen, että jos me saatais se tunnis puhallettua. Joo. No niin, ei se ole mitään muuta kuin sitä. Tää on kaikki serverit. Joo, ei se ole kuin tappohousut jalkaan siis. Ei kai siin. Yksi lahke kerrallaan. Siinä oli heti yksi. Eikö siis sillä, että jos nyt oikeasti sillä tulee joku hyvä matsi, niin sä saat sen 250 siitä jo kuitenkin ihan heittämällä. Ja jos nyt ei ihan mene sillä niinku fuck uppaa näitä hommia, niin sit se on kuitenkin se niinku... Niinku tosiaan tulee kuitenkin se 100 per matsi. Niin. Mm. Mä oon kyllä huomannut, että Riot näyttää sulla niinku nopein tapa kerää tätä, näitä pisteitä. Et sen jälkeen kuitenkin. Lintusia. Tyhmättelä. Täällä on toolboxi, tässä on pikkukyky. Hiiskatte soikaa, laitetaan sitten staminaa tässä kohtaa. Saatko kyllä olla virhe liike, mutta tällä vekottimella. En tiedä, kun ei toi noin kaukaa osuu. Hauvoille. Täällä on muuten meatheadi. Ehkä. Ehkä mä en juokse enää takaisin. Mä laitan skippi sua ihan pikkasen kovemmalle, niin mä voin syöpäin. Ai, laitaanko se mua kovemmalle? No, laitoin. Nyt kuulostaa ihan vallan mainit. Mä laitan siis ihan vaan joku niinku pari tikkiä sillä, että jos tästä tulee jotain mäiskettä tai muuta, niin ei huku minkään reikärautoja. Mä vaan huudan lujempaa sit. Niin varmasti kuuluu. Lahjemuksia. Nyt käydä hakemaan lahjoja. Ainakin nyt on ihan täysin niinku pallan mainio volaattaa sen puolella. Hui, immolaattori. Kuoliks se... Eiku mulla ei vittu pois näitä, unohtakaa. Mä unohdin. Ei oo jouluklue siinä, mutta ei se mitään. Otetaan vaikka se. Kyllä me nyt se toinen vihje saadaan. No hai, okei. Me jään tähän siltä varalta, että me saadaan. Tuota. Tääkään ei oo jouluvihje. Okei, no sitten vaan. Oi vittu! Tää olikin korsettit armorin. Onneksi ei käynyt hirveen pahasti, mutta... Aha, siinä oli hevonen. Tää on liian vauhdikas. Otanpata näin. Se oli jouluvihin ihan sama. Näin pimeäks kuitenkin. Jep. Joo. Sitten varmaan lockpee. Mennään vaan. Pääseks siellä hengissä? Se pääsee tässä mitään. En menettänyt edes baariin. Noni. Heitän kaospommin pois ja otan tästä uuden, jos olisi vaikka stamina shoti. En, mutta sain hiivapommi. Joo, mä saan siitä flareen, niin mä vaan ottaa sen takas, niin ei jää kelläkään mun... Mitä? Heität sen mehiläispommin violisi, niin varmasti menee niitten perään. Joo. Se on aina vähän semmonen. On se siis, kyllä se niinku välillä saa kyllä pasmat sekaisin sen. Haimpomi kyllä ei siinä mitään. Kysi pari. Mäkin kuolin ensimmäistä kertaa hiivaan tässä viime viikolla vai mitä helvettiä. Se oli aika raju kokemus pitkästä aikaa.
siis se seuraava metatason taktiikka on se, että sä heität hiivapommin ittees, niin silleen, että se mehiläinen tulee sun perään ja sit se vihollinen tulee sua päin ja sä tapat sen silloin, kun se tulee sua päin. Mm. Menee niinku metametaks. Kyllä montako tasoa me voidaan lisätä tähän metaan. Hitto, että me avoimella en tykkää sitten alkuunkaan, kun on tämmönen metrin mittainen loadout. Ja innovaattori. No voi. Kaatuna sitten mennään sinne. Siinä se on prosia. Pitäisikö mennä suoraan rannikkoon etelästä? Eli mennään siltä yli ja sit seurataan rannikkoon pitchingiin. Voidaan. Damn, mut meni pankki tossa. Mä hiilaan tästä. Joo, niin siinä on jep. Oi hitto, mäkin voisin heittää ton hiivapommin vittu ja katsoa saaks jotain parempaa. Sain kaaspommi. Nonni. En suhera, että näitä kaaspommeja tulee enemmän kuin mitään muuta tässä pelissä. Tää mennään vaan sitä rantsua pitkin tosiaan, se oli ihan airikellä, kun täällä on tää linna. Kirppoja. En mä vittin kyllä räjättää, että kierretään täältä ja tossa on afeöljy, jos joku kaipaa. Mä kaipaan. Nyt on puhdassa se. Mun kokemus pitchingistä on se, että jos sitä lähestyy vesiköstä, niin kaikki snipaa sut. Jep. Jaa. Ihan sama. Ei kukaan sitä kuule. Ei tossa ois sulla ollu hiiva. Ei ku mikä vitu. Toi. Miten pas? Osaat puhua tänään yhtään. Niin täälläkin on liikko. Vittu, jos nyt lähtee tuolla. Sori. Aika harvoin on tullut kyllä mentyä tätä kautta krematoria. Hei, tossa juoksee. Olen melko varma, että tässä juokset tossa Southwestin puolella meistä. Jep. Jep, vittu tiesin säädän, saatan. Ja se on mie. Perkele. Mitä vittu? Hiila, tunne justi. Heitti dynnit uskoa. Jää. Joku on pulaa hunkeella. Herranen paskia. Ei kuollut, kun täräätin haulikolla. Haumaa tuu sen lähemmäs. Missä pitussa se on? Joku ampui pidemmästä matkasta. Longilla. Saatana. Ehti piiloo. No tää jolho on vähän kelipaikka. Tos jossain. Pingin oikealle pääsin Maudin. Osu kerran. Okay. Siellä on kaksi jätkää menossa Maudin taakse. Joo, niin näkyy. Issaakin. Joo, mä kerran oikealle pääsin. Tää hiilo on mukana. Okei. Okay. Mä oon valmis nyt. Okei, okay, mä heitän flashyn sinne. Ai vittu, jos kauemmas. Tää on toki. Heitä flashy. Osuit. Osu. Jup. Kuoli. Overo! Jup. Heitä sitten polttopullo. Yks on mais. Hyvä.
Mulla on sitten Vulture. Raunioitten toiselta puolelta ammuttiin. Joo. Ai, vittu näinkö ennen. Bounty-ryhmä on vieläkin maisemilla. Segen? Bounty-ryhmä on vieläkin maisemilla. Eikö toi huutelää toi? Sieltä kuoli. Kuolla tapahtuu. Mä lootin event-pojat. Mä oon niin ahne. Joo. Mä tuun Vulturan peräs. Mäkin lootin. Hoppaa. Onks meillä Vulture kellään? Mulla. Mä oon tappas. No niin. Sitten voi tehdä paloa. Joo. Flash ja... Tapan ton tosta, ettei toi oo meille vaivaks. Mä poltan ruumii. Jupaltava. Jup. Se on otettu. Ei tiputtanut maita sään. Sinansa. Oh. Disarmed. Hyvin bongattu. No, tossa on toinen ansa. Nää on oveli poikii. Tää on konserttiin tripmaini. Joo, mutta... Kertapeli on otettu, mutta ei näy ketään. Jep. Onkohan Bounty kukaan vielä viety? Tonnehän ne johonkin juoksi, mutta en tiedä. Eiks ne meidän alla vielä? Hetkinen, tuolla kuului jotain. Hyppy siis. Kuuluu tuolta jostain. Okei. Okay. Jep. Juu. Yli ton raunion takana. Jep. Eli menee sen kaverin luo. Täältä kuuluu kans lurkkimista. Askeleita. Onko se tullut alla? Voi ihan hyvin ollakin. You down there? Onko se raskeli soras? En oo ihan... Nyt tekis mieli vaan tosta hissistä puskea ihan täysillä, mutta... On se tämäkin. Jep. Toi konserttiin on teitytty toi sisäänkäynti. Luulen, että se on siellä alhaalla. Juu. Mä aktivoita hissillä pa. No. Askeliin. Haluatko sen kaveri loppuun jo? Kuulis. Mä löysin piikkilalla. Jos tulee, että... vedes juoksee. Ne menee siitä takaisin sen käynnistä. Täällä tyyppi. Saitset. Yks mais. Jep, valkopaita. Oi saatan! Ei vittu! Mikä sillä oli? Pauli. Oi vittu, ei. Selässä! Okei. Okay. Bayonetillä tuli. Nice, hyvä. Suojaan. Joo. Hyvä. Siinä. Hyvä. Mä ressaan sut. Hyvä duuni. Kiitos. Ja täällä on jees. Se yksi on edelleen siellä, mä luulen. Mä ei ollut sen kaveri. Epäilen. Mulla on nekro, niin mä voin nekrottaa sut ylös. Juu. Tai sit pusketaan siellä... se vielä. Naksuu vielä vasemmalla. Raksahteli. Jep, siellä juoksee joku. Mä oon nekrosurissa.
Vasuris. Okei, joo, nekropaa. Heittää mehiläisiin. Jaa, nyt ylhäällä. Joo, osu. Nice, hyvä. Heitti tuolta sen mehiläispesä. Oi vittu, se on tässä vieressä, Keini. Martin. Hedy. Sain hedy. Juoksi tuolla. Joo, makitta. Jaa, sit mä pusken täältä sivuun. Katso tosta tulee. Hyi saatana, mä oon bleedissä myrkyys. Okay, vasemmalla, mä oon vasemmalla. Vasemmalla. Yks kuoli. Bounty, bounty mies. Okei, okay, cool. Askeli siellä. Heittää jotain kamaa. Joo. Asema. Tää on Moundin takana, jep. Jep. Sulla heitettävää. Mulla on kaikki mulla loppu. Tapaatko sä sen... Mulla on flashy. Mä heitän niin. Flashy. Okei. Okay. Jep. Oi vittu, mä kyllä. Oi, keli. Osuko? Osu. Osu. Mä heitän dynypudlen sinne. Mulla on pitcherin mittaan. Et voi... Ei vittu, osu veteen. Juoksu haneen. Juoksi tosi nopeesti haneen. Ei, siin. Tää on lähellä, jep. Tää on tossa uska hollilla just. Oisko ollut tossa jopa peräti? Näis, nice, hyvä. Nyt saa ressattua ehkä. Täällä, se on iso vedessä, siellä on niitä kun matoja sen kimpussa. Mä koitan ressaa. Joo. Ah, siellä on joku Spark Sniperi. Vitu jes. Tai en tiedä oliko Sparksi. Saat olla Springfieldit tässä jos. Springfieldit ehkä vähän kuulosti. Tai jotain Sparksilta. Joo, jos olisi ollut Sparksi, mä olisin kuollut. Joo. Het. No mulla on nyt yksi bounty. Mm-hmm. Kyllä rohkea kun päätä. Vertieri. Ui satra! Se on tossa lähellä. Yksi täppä 60, jossain tuolla. Siellä oli toinen... Oi saatana! No se on just se mikä se tappuu, perki. Siellä on fanning. Siellä on jotain tuplapistooleja. Tää vikaa heal. Päätään puskeessa. Mä näin kaksi jätkää skanneissa. Mä voin kuolla vielä kerran. Ei, mutta teillä on bounty, onko? Mulla on yksi bounty, joo. No niin, no sittenhän. No lähetäänkö me puskeen vai lähetäänkö me mäkeen? Lähetään vaan puskeen, ei mua kiinnosta. Antakaa kun mä lootin tän, niin saan event pojat. Juu. Ne näyttäis, tän mukaan olis alakerras, en oo varma. Otaks sä uska, mulla on se Vulture, niin saadaan kaikki tosta konsuun. Joo. Mulla on hiilet nimittäin kans ihan vitun vähis. Mä saan näköjään noin Hellfire. Mä voin polttaa noin 12 ja pakottaa ne liikkuu. Joo, tosi hyvä. Tosi hyvä. No, sain flashyn. Ja hiilinketiin käytö. Laukauksia, alhaalla. Nice. Onkohan ne eri tiimistä? Voi ihan hyvin olla. Voi olla. Mä tuhoan tän konserttiin, on tästä. Joo. Tästä... Mieti, pitäisikö se konserttiina täältä tunnelista poistuttaa? Mulla olisi dynamiittia. Niin. Voidaan, mä sen silloin räjättää sen puolella. Ei se kyllä täysin poistunut. Mut ne on, hetkinen. 2 ja 3. Mä näin 2 täppää Northwestissa, 1 täppää Northeastissa. Okei. Okay. Ah, täällä, jep, täällä tulee paukkuja. Jep. Tulee rassaamaan. Kane on elossa. Perkele. Heittää Hellfire. Juu, heitän flashin sinne taan. Ei vittu, se oli siinä oikealla. Saatana. Kauta.
Sain yhä. Kyllä saisit toisen. Joo, perään vaan. Sain toisen. Nice, hyvä. Lataan. Sit. Joo. Ota siitä. Jep. Kuuluu vielä, kuuluu askeliin vielä. Ihan tässä lähellä. Tos pull. Oi perkele. Ei lataan. Kuoli. Hyvä, hyvä duuni. Hyvä duuni. Vieläkö? Vieläkö se on joku? Siellä on yksi äijä. Mä nekroon sut. Mä nekroon. Saatana. Kuka haluu juosta ton bounty? Missäs se on? Se on tuo rannalla. Mä voin juosta, kun mut voi nekroon loputtomasti. Mä skannasin kerran, en nähnyt ketään. Mut se, se, se on tosi kaukana se Springfield-mies. Mä aloitin tästä tätä inkkarit. Aitinko vittu, mulla on se muuttunut. Sori! Onks se tuolla? Oh. Okei, okay, amen. Siit vaan rohkeasti. Huii! Nonni. Mennäänkö himaa? Laittaa vaan. Antaa se Springfield jatkan snipaa meitä. Jep. Se leikki. Damn, jäi 20 pistet noutamat. Joo, ehkä me pärjätään tällä 150 pojalla. Joululohja. Ei oo tosiaan. Ei oo. Täällä oli Hunter Exp. Mä jätän välistä. Kelpaa. Kelpaa, kelpaa kun on. Ui. Oli kyllä perkeleitä, pirun kovia tapettavia. Ei kaatunut helposti. No ei todellakaan. Tuolla oli just sillä niinku tympäästi just sen niinku Romero-range ulkopuolella. Otin tänne kaaspommi. For shit and dig, please. Ammutaanko meidän takaa? Ei, mä sanoin just toiteen kaospommi. Pahuksen kaospommit, aina meen lankaa niihin. Joo. Hui saatana, tossa olikin matoja. Joo, mä sen haiven hommas. Mä aloitin laskurin. Joo. Juu, juu. I'm the coming. En nähny skannilla ketään. Niin portaisiin, joko? 18 checkka. 15. Joo. This is tradition. 10. Ai ai. 7, 6, 5, 4. Ding. Ui saatana, ei me kuoli! No, ei tota tapahtunut. Ei näy ketään. No niin, tulihan ne bautet sieltä kotiin. Sillä niin kuin, että oli semmonen, että niitä joutuisi joutua vähän väätä, että ei ollut vaan semmonen, että haetaan sitä pari bautia. Ei antanut ilmoitteeksi, ei. Ei kyllä. Skillet 9 kuitenkin tossa, et kyllähän se nyt oli ihan... Joo, kyllä tossa pari tappua tuli.